Esihenkilö ei voi sijoittaa sinua mielivaltaisesti mihin tahansa siinä omassa tehtäväryhmässäsi. Paikallisesti ollaan tehty tämä järjestelmä siten, että jokaisessa ryhmässä, tehtäväryhmässä on erilaiset vaativuustasot. Tässä uudessa tasopalkkamallissa on kuvattu eri tehtäväryhmien tehtäväkuvaukset ja sitten niihin kuuluu tällainen kriteeristö A-sta C-hen esimerkiksi. A:ssa ollaan perustasossa, B:ssä tehtävässä vaaditaan vähän enemmän, C:ssä vielä enemmän. Puhutaan osaamisen ja työn vastuun tasoista. Esihenkilö on se henkilö, joka tietää, mihin ryhmään sinä kuulut. Jos sattuu huteja ja ollaan jo siirrytty uuteen järjestelmään, niin näihin asioihin vielä voidaan palata. Ja toki näissä on liiton edustajat sulla apuna sitten, jos näyttää siltä, että nyt on kyllä joku mennyt vähän vinksalille.